Heippa kaikille! Tällä videolla puhutaan musiikista. Niin karmea vuosi kuin tämä 2020 onkin ollut monella henkilökohtaisella ja maailmanpoliittisella tavalla, niin yhteen asiaan on sentään voinut jälleen luottaa, nimittäin musiikkiin. Toden totta mä twiittasin tuossa pari kuukautta sitten erään lauseen, joka mun mielestä summaa aika hyvin mun fiilikset tästä menneestä vuodesta, nimittäin että eteläkorealaiset naisartistit ovat pelastaneet kauhujen vuoden 2020. Mä oon aiemmin mun kanavalla maininnut K-popin lähinnä ohimennen eräällä toisella puhutaan videolla, jossa mä kerroin mun omasta musiikkimausta ja muun muassa siitä, minkälaisia bändejä ja artisteja mä itse kuuntelen. Mutta tänään voitaisiin puhua kyseisestä musiikin genrestä vähän tarkemmin, nimittäin mä ajattelin käydä tässä läpi joitakin semmosia kappaleita, jotka on erityisesti ilahduttaneet mua tänä vuonna ja jotka ovat todellakin eteläkorealaisten naisartistien julkaisemia. Mä puhun tällä videolla ensisijaisesti itse musiikista, eli niistä kappaleista, mutta mainitsen joidenkin kappaleiden kohdalla myös erittäin ilahduttavia seikkoja niistä musiikkivideoista, tanssikoreografioista tai yleisestä estetiikasta, mikä siihen julkaisumateriaaliin liittyy. Teknisesti tätä vuottahan on vielä reilu viikko jäljellä, koska mä kuvaan tämän videon 22. joulukuuta, jotta se ehtii ulos sopivaan päivämäärään. Joten on vielä mahdollista, että tässä loppuvuoden aikana tulee julki joitakin semmosia kappaleita, jotka erityisesti ilahduttaisivat tämän vuoden kokonaissaldossa. Niinhän kävi myös viime vuonna, kun Red Velvet julkaisi Tapanin päivänä 26. joulukuuta, jos oikein muistan, niin aivan erinomaisen Psycho-nimisen biisin. Mutta jos tänä vuonna käy samoin, että tämän videon nauhoittamisen jälkeen tulee vielä jotain semmosia biisejä, joista olisin halunnut puhua, niin sovitaanko, että mä voin sitten hölistä niistä vaikka tuolla Twitterin puolella. Teidän pitäisi tosiaankin seurata mua siellä Twitterissä, koska mulla on joskus hyviä mielipiteitä. Näillä puheilla voidaankin sitten aloittaa ja luonnollisesti tärkeimmät asiat ensin. What's poppin'? Inky, blowing like a bong tiki. Ta ajina lari. All eyes on me, 나이따라. 지금 all in 아니마라. 쉽게 한눈 팔지 마라. Can't kill me, 알잖아. 무궁화꽃이 피었으니까 너 꼭꼭 숨어 머리카락 보일라. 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 Artisti CL, kappale Hua. Sanottakoon nyt ihan alkuun, että mä en ollut K-pop-fani vielä silloin, kun 21 oli aktiivinen. Ja teille, jotka ette hirveästi K-popista tiedä mitään, niin kerrottakoon, että 21 ainakin oli neljäjäseninen naislaulajien ryhmä, jossa CL oli siis mukana. Tosiaan mä rupesin itse kuuntelemaan K-popia aktiivisesti vasta 2017, mutta siitä huolimatta en ole tietenkään voinut välttyä 21 ja CL nimien kuulemiselta. Ja sanotaanko, että kun huomasin, että CL on muuten tulossa takaisin pitkästä aikaa uudella musiikilla, niin tunsin erittäin lämpimän ailahduksen sydämessäni. Se tuntuu jotenkin tosi tärkeältä, että tällainen ikoninen hahmo on niin kuin vihdoinkin tulossa takaisin tekemällä omaa musiikkia omalla levyyhtiöllään. Käsittääkseni ainakin omalla levyyhtiöllään. En ole ihan tarkka kaikista yksityiskohdista, mutta joka tapauksessa tässä taloudessa rakastetaan itsenäisiä naisartisteja. Tiedoksi muuten teillekin, jotka ette hirveästi seuraa K-popia, te olette todennäköisesti nähneet CL:n esiintyvän, jos katsoitte Pyeongchangin talviolympialaisia 2018 ja niitä avajaisia, koska kyseinen lady hän esiintyi siellä. Joten kaikki tietää CL:n. Ja tää kappale Hua siis todellakin on yksi mun vuoden suosikeista. Ja mitä enemmän mä sitä kuuntelen, niin sitä enemmän mä jotenkin tykkään siitä. Ensimmäisellä kuuntelukerralla ton Hua-kappaleen rakenne oli vähän, kuulosti oman korraan vähän omituiselta, koska tosiaan kertsiä toistetaan tuossa biisissä useampia kertoja. Eli ei ihan mikään perinteinen biisirakenne, mutta itse asiassa toimii ihan loistavasti tämmöisenä hype-biisinä, miksi se on varmaan niinku tarkoitettukin. Mä oon yleisesti ottaen alkanut tykkäämään räpistä enemmän nimenomaan just K-popin myötä, koska räppäämiseltä ei oikein voi välttää, jos kuuntelee minkäänlaista K-popia. CL on aivan loistava räppää ja varmaan yksi parhaista korealaisista naisräppäreistä. Ei nyt sillä, että tuntisin kaikkia tai olisin hirveän niin kuin, mikään arvioija auktoriteetti tämän asian suhteen, mutta tykkään. Tuo musiikkivideo on mun mielestä kans tosi mielenkiintoinen. Mä tykkään siitä, että miten siinä on käytetty tosi paljon tämmöistä high fashion estetiikkaa, vähän niin kuin nykytaiteen omaista niin kuin set-designeen pukeutumista. Näköjään en osaa puhua hirveän hyvin suomea tässä, kun pitää käyttää kaikkia englanninkielisiä termejä, mutta ymmärrätte varmaan. Mut joo, musiikkivideokin on tosi tehokas.
Seuraavaksi puhutaan vähän isommasta kokonaisuudesta, nimittäin Mamamoo-sta, koska siis kyseinen ryhmähän on seurannut tänä vuonna aivan niin kuin saatanan huolella. Siis heiltä on tullut lähes jokaiselta jäseneltä ensinnäkin soolojulkaisua. 3 jäsentä 4 on julkaissut omat soolokappaleensa ja käsittääkseni myös albuminsa. Alkuvuoden aikana ainoastaan Weenin soolo vielä odottaa tulemistaan, mutta sekin on ilmeisesti tekeillä. Ja sitten tässä just loppuvuodessa koko ryhmä julkaisi yhdessä uuden sinkkubiisin ja uuden, olikohan se albumi vai mini-albumi, mutta kuitenkin paljon uutta matskua. Eli he on olleet tänä vuonna todella paljon esillä, mistä siis tykkään kovasti, koska he on mun suosikki nais-K-pop-ryhmä. Se asia, mikä mua on Mamamoossa aina eniten viehättänyt ja ilahduttanut siitä asti, kun heidät löysin, on siis se, että kun kyseessä on 4-jäseninen naisryhmä, niin kaikki jäsenet on keskenään tosi erilaisia. Kaikki on tosi hyviä laulajia, mutta niin kuin erilaiset äänenvärit ja erilainen niin kuin tavallaan tyyli. Ja muutenkin siis imagoltaan on hyvin erilaisia naisia kaikki, eikä välttämättä ihan semmoisia perinteisiä niin kuin K-pop-naisartisteja. Ja on varmasti rikkoneet omalta osaltaan monia stereotypioita, mitä ihmisillä liittyy K-pop-naisartisteihin, joten. Ja ainakin itse koen, että niin kun he tarjoavat hyvin monenlaista samaistumispintaa monenlaisille ihmisille. Ei välttämättä, niin kun, eniten varmasti naispuolisille faneille, mutta miksei kaikille muillekin. Joten voin sillai tavallaan media-ilmiönä ihan suositella tutustumaan heihin. Näistä tänä vuonna tulleista Mamamoo-julkaisuista mun lemppareita on ehdottomasti Moonbyulin Moonbyul. Mä en osaa lausua koreaa, pyydän anteeksi, mutta Moonbyulin soolojulkaisut. Myöskin Solar on tänä vuonna ilahduttanut muitakin erityisesti. Mä en ehkä aiemmin niinku osannut arvostaa häntä tarpeeksi, musta tuntuu, mutta sitten tää hänen soolobiisi Spit It Out jotenkin niin kuin vaan lumosi mut ja sama hänen niin kuin osuutensa tässä koko Mamamoon yhteisessä Aja-kappaleessa. Ja Hassa nyt on aina loistava. Niin kuin varmasti musta tuntuu, että hän on se kaikista tunnetuin jäsen niin kuin sekä kansainvälisesti että mahdollisesti myöskin Etelä-Koreassa. Joten niin kuin, myös Maria-kappale on ilahduttanut. Sen sijaan tästä Ajasta se oli ihan kiinnostava biisi, ei nouse mitenkään mun kärkibiiseihin tänä vuonna. Tykkäsin siitä kiinnostavasta dembonvaihdoksesta siinä kappaleen loppupuolella, se oli vähän omalaisensa twisti. Mutta ei tosiaan ollut omia Mamamoo-lemppareita. Mä tykkään heidän aiemmista semmoista vähän jazz-henkisemmästä tuotannostaan. Esimerkiksi Decalcomani on aivan loistava biisi. Ynnä muut sen ajan kappaleet. Mutta puhutaanpas Moonbyulista. Artisti Moonbyul, kappale Eclipse. Moonbyul on tunnettu ensisijaisesti räppärinä, missä hän on tosi etevä, mutta hän on lisäksi tosi vahva laulaja ja hänellä on semmoinen tosi omintakeinen matala ääni, mikä pääsee mun mielestä aivan erityisesti edukseen hänen toisessa tänä vuonna julkaisussa musiikkivideobiisissä Absence, joka on vähän hitaampi ja balladimaisemmin. Eclipse sen sijaan siis hyvä biisi, mutta mä haluan erityisesti puhua tästä musiikkivideosta, koska siis jotenkin tää koko estetiikka ja se miten hän esiintyy on tosi tavallaan virkistävää. Siis biisi ja musavideo ja koko se visuaalinen konsepti muistuttaa tosi paljon siis miesryhmien, K-pop miesryhmien tavallaan sellaista ominta repertuaaria. Kaikki Moonbyulin manerismit tuolla videolla, ulkonäkö, koreografia, kaikki jotenkin on tosi erilaista, mitä K-pop-naisartisteilla on totuttu näkemään, mistä siis tykkään. En sano sitä, että niin kun semmoinen stereotyyppinen tyttömäinen tai naisellinen artistius olisi mitenkään väärin, ei suinkaan, mutta on tosi virkistävää tavallaan, että sitä laatikkoa, mihin useimmat naisartistit sullotaan, niin sitä niin kun yritetään vähän laajentaa ja saataisiin niin kun monipuolisempia tavallaan naiskuvia myös K-popiin. Ja Moonbyul tekee siinä osaltaan todella hyvää työtä. En tiedä, tekeekö sitä tarkoituksella vai onko hän vaan ihan luonnollisesti oma itsensä, mutta kuitenkin
tykkään erittäin paljon. Siirrytään seuraavaan kappaleeseen. Siis mä en aiemmin ollut sellainen ihminen, että mä olisin niin kuin, erityisesti viehättynyt kiiltonahasta tai PVCstä tai halunnut jotenkin itse pukeutua niihin materiaaleihin, kunnes Everglow forever, let's go. artisti Everglow, kappale La Di Da. Siis, onko tässä ehkä vuoden paras K-pop-biisi? Hyvin paljon mahdollista. Onko tässä ehkä vuoden paras K-pop-musiikkivideo? Ei kokonaisuutena, mutta vaatetukseltaan could well be. Ne mustat asut ja myöskin ne glitter-asut siinä kappaleen viimeisen kertosäkeen aikana. Siis tässä on niin kuin diskoa, tässä on matrixia, tässä on niin kuin kaikkea mahtavuutta. Siis kasaridiskohan on tullut takaisin. Sekä K-popiin että länsipoppiin. Ja tulemme kuulemaan tästä tälläkin videolla vielä lisää esimerkkejä. Ja mä en ole tästä ollenkaan pahoillani, koska kasaridiskohan on parasta musiikkia. Myöskin tää biisi on siis aivan mahtavuutta. Toi C-osa tuossa ennen viimeistä kertsiä on vähän mutta niin kun annetaan se nyt mennä. Kaikki muu on oikein loistavasti. Siis mä oon kuunnellut tätä biisiä ja katsellut tänne eri versioita aivan shikana tässä loppuvuoden aikana. En jostain syystä löytänyt sitä ihan heti silloin, kun se julkaistiin, koska en ole aiemmin kuunnellut tai seurannut Everglown uraa, mutta löysin sen sitten YouTuben syövereistä ja tykästyin aika pitkälti saman tien. Pari kuuntelua vaati, niin kuin mulla nyt yleensä vaatii. Mutta aivan siis ehdottomasti mun yksi vuoden suosikkibiisejä. Ja siis nyt mulla on suuri tarve tehdä itselleni PVC-housut. Mä en voi tälle mitään. Mä näen sen matskun ja mä oon silleen haluan. Ja kasaridiskosta puheen ollen. Artisti Twice, kappale Can't Stop Me. Myös tää kappale kuuluu tähän kasaridiskon uudelleen tulemiseen K-popissa ainakin omasta mielestäni. Esimerkkejä on varmasti lukuisia, mutta nämä pari edellä mainittua on nyt päätyneet tälle mun omalla suosikkilistalle. Twice on myöskin mun yksi suosikki K-pop-ryhmiä, joskaan eivät ole tänä vuonna onnistuneet julkaisemaan sellaista kappaletta, joka olisi ylittänyt Feel Specialin, joka ilmestyi viime vuonna. Se on edelleen paras Twice-biisi. Te voitte tulla tappeleen mun kanssa vaikka tuonne parkkipaikalle tästä asiasta. Mä olin alkukesästä ilmestyneeseen More and More-kappaleeseen vähän pettynyt, koska kertsissä ei ollut vahvoja laulumelodioita. Se oli vähän semmonen liian Blackpink-tyyppinen beat drop kertsi, mutta tässä Can't Stop Me kappaleessa tilanne on parempi, tässä on vahva kertsi, vahvat kertsit on parasta. Yleisesti ottaen hieno biisi, ei ehkä nouse ihan mun top 10, mutta kuitenkin tänä vuonna ilmestyneissä Twicein musavideobiiseistä se paras. Käsittääkseni Twiceilta on ihan näillä näppäimillä tulossa vielä yksi, olikohan sen nimi Cry For Me, mutta mä en ole vielä kyseistä kappaletta kuunnellut tai nähnyt musiikkivideota, joten en sisällytä sitä tähän listaukseen nyt, koska se ei ole minulle tuttu. Okei, mä oon päättänyt, että me voidaan tällä videolla puhua tasa-arvon nimissä yhdestä miesartistista. Artisti Temin, kappale Criminal. Siis mulla on musiikin kuuntelun kanssa sellainen juttu, että yleensä mä en pääse uusiin biiseihin ensimmäisellä kuuntelukerralla sisälle. Mun pitää kuunnella niitä muutamaan kertaan, että mä pystyn tavallaan sisäistämään sen kappaleen ja muodostamaan siitä jonkinlaisen mielipiteen, että onko tää nyt ihan hyvä
vai jopa oikein hyvä vai ihan hirveä. Tai mitä nyt ikinä, mutta mä vaadin, tai mun aivot vaatii jotenkin semmoisen muutaman kuuntelukerran niin kuin miettimisajan. Mutta tämän Criminal-kappaleen kohdalla siis tää upposi mulle ensimmäisestä kerrasta. Mä laittoin sen musavideon pyörimään, en ollut päässyt edes ensimmäisen kertsiin asti, kun mulla oli semmonen olo, että nyt lähtee. Ja kyllä muuten lähti. Siis aivan loistava. En sanoisi, että varsinaisesti diskobiisi tai ainakaan mikä kasaridiskobiisi, mutta selkeästi kyllä tanssibiisi. Tässä myöskin tämä musiikkivideo on visuaalisesti erittäin miellyttävä, mielenkiintoinen ja erityisesti tykkään tästä tanssikoreografiasta, mikä tähän biisiin on tehty. Tää on yksi mun vuoden suosikkikoreografioita. Ja siis Teeminhän on aivan fantastinen tanssija, varmaan yksi parhaita K-popissa. Aika semmonen vähän synkkä sekä biisi että se estetiikka siinä musavideolla. En nyt puhu sanotuksista, voitte itse käydä katsomassa, että mitä ne oikein meinaa, mutta joka tapauksessa. Koreografioista puheen ollen mä nostan seuraavaksi esille yhden, ei niinkään kappaleen, vaan kappaleeseen tehdyn koreografian. Artisti Chonga, kappale Stay Tonight. Joo, mä en tästä biisistä ollut ihan niin super innoissani, ei se nyt huonokaan kappale ole, mutta ei mitenkään, en ole niin kuin hirveästi etsiytynyt ihan vain kuuntelemaan tätä kappaletta. Sen sijaan on kyllä etsiytynyt katsomaan tätä koreografiaa, mikä tästä biisistä on tehty, koska se on mun paitsi vuoden lemppari koreografia, niin myös yksi kaikkien aikojen hienoimpia näkemiäni K-pop-koreografioita. Erityisen ilahduttavaa ja jotenkin virkistävää siinä on se, että on käytetty paljon Vogue-tanssista tuttua liikkieltä. Sitä harvemmin näkee, tai ainakaan itse en ole hirveästi nähnyt K-popissa käytettävän, joten se erottuu. Lisäksi Chonga on myöskin loistava tanssija. Hänellä on kunnon armeija loistavia taustatanssijoita, tai ei taustaa, vaan ihan vaan tanssijoita. Tosiaan biisi ei erityinen, mutta koreografia on aivan loistava. 처음 느낀 낯선 기류 끝에 내 심장은 온통 never stop 더 높이 오르고 늘 궁금했던 하늘까지 yeah Feels so good yeah 기다려온 순간을 노려 멀리 반짝인 shine 원래 정해진 sign 숨가쁘도록 뜨겁게 higher I go up helicopter then I make a noise for the take off I go up Artisti CLC, kappale Helicopter. Kylläpä kesti ikuisuus, että saatiin CLCltä uutta musiikkia, mutta ainakin saatiin se yksi hyvä biisi. Heiltähän ei tämän biisin mukana ilmestynyt käsittääkseni yhtään mitään muuta, niin kuin mini-albumia tai albumia, muita kappaleita, vai tämä yksi biisi. Se on oikein vahva biisi, ei mikään mun supersuosikki, eikä välttämättä myöskään mun suosikki CLCn tuotannosta, mutta se kuitenkin toimii. Mun suosikkijäsen CLCssä on Syngi, ja oli tosi kiva, että hän sai niin paljon tilaa tanssijana ja laulajana. Mukava nähdä häntä kerrankin tämän koreografian keskiössä välillä, vaikkei hän niin kuin mikään ryhmän paras tanssija olekaan välttämättä. Lisäksi täytyy myöskin nostaa esille Jiunin julkaisema Mermaid-biisi, jonka hän teki siis sooloprojektina, oikein nätti, ja oli mukava kuulla Jiunin lauluääntä. Hän on siis ryhmän räppäri ja siinä oikein pätevä, mutta oli myöskin kiva kuulla, että mihin hän pystyy ihan vaan laulajana.
Artisti G-Idol, kappale Oh My God. Sanotaanko nyt ihan aluksi, että tässä on vuoden hienoin K-pop-musiikkivideo, jonka olen nähnyt. Erittäin vaikuttava, ihan fantastisia kohtauksia, tosi semmonen niinku elokuvallinen, tiedätkö? Siinä ei vaan kuvattu sitä niinku koreografiaa, vaikka kyllä vähän sitäkin, eikä pelkästään sitä, että jäsenet näyttää hyvältä niinku jossain erikoisissa vaatteissa, vaan jotenkin siinä oli jotain semmoista tosi elokuvallista. Mä en ihan osaa niinku nyt artikuloida, että mikä, mutta te voitte itse mennä katsomaan ja niinku, toivottavasti pystytte itsekin toteamaan, että se on aika hieno. Tää on myöskin erinomainen biisi, ja sanottakaa nyt se, että mä en hyväksy tälle konseptille yhtään heteroseksuaalista selitystä. Niitä ei ole olemassa. Tämä on naisia rakastaville naisille tehty biisi, ihan sama mitä kukaan sanoo. Mun suosikkijäsen G-Idolista on Suhwa. Oli vähän harmi, että hänen osuutensa tässä biisissä muistuttaa tosi paljon melodialtaan ja yleisesti ottaen niin rakenteeltaan ja tempoltaan hänen edellistä esiintymistään G-Idolin Lion-biisissä, missä hänellä on hyvin samanlainen osuus laulettavana. Ja siinä Lion-biisissä se oli mun mielestä paljon tehokkaampi ja tykkäsin siitä enemmän, joten hänen osuutensa oli sitten tässä Oh My God-kappaleessa vähän, mutta sen sijaan oli oikein mukavaa, että hän ei ollut koreografiassa kerrankin jonkun toisen takana jatkuvasti, vaan sai vähän enemmän tilaa ja oli vähän enemmän esillä, joten hyvin tehty. 24시간이 모자라는 매일 파고들 틈도 없이 달콤히 녹아들면 충분해 이성도 이하도 난 너 You know what I deserve? What? Deserve You know what I deserve? Artisti Hyo, Lupi ja Soyeon. Kappale Dessert. Mä törmäsin tähän kappaleeseen lähinnä sen takia, että G-Idol-ryhmän Soyeon on tässä vierailemana artistina, mutta onneksi törmäsin, koska tää on oikeastaan aika muikea biisi. Ensikuuntelulla tässä oli vähän niin tämmönen semi-ärsyttävä äänimaailma, mutta mitä enemmän sitä kuuntelee, niin tavallaan sitä enemmän kerroksia mä löydän sieltä ja sitä jotenkin tarttuvammalta se kuulostaa. Ja itse asiassa nyt mä tykkään tosi paljon siitä, että tässä on vähän semmosia niin korvaanpistäviä ääniä, mitkä tavallaan tarttuu päähän ja niin kuin, että tätä biisiä vaan niin pitää kuunnella. Jostain syystä, vaikka se ärsyttäisikin, niin sitä vaan pitää niin kuunnella monta kertaa. Ja sitten on silleen, että joo, itse asiassa tää kuulostaa aika hyvältä. Mä tykkään Hyon äänestä tosi paljon. Oli myöskin kiva, että Lupi oli tässä viittaamassa. Hänen osuutensa on tosi jotenkin tarttuva. Niin kuin on sanonut, niin on tänä vuonna jotenkin erityisesti tykästynyt rap-osuuksiin ja räppäämiseen K-pop-kappaleissa. Mun mielestä Soyeonille olisi voinut keksiä vähän parempia säkeitä, koska hänellä on 2 osuutta, jotka toistuu periaatteessa identtisinä ja hänen räppärikykynsä ei nyt tässä pääse ihan oikeuksiinsa. Mutta minkäs teet? Tähän kappaleen on saatu myös semmonen kiva twisti tuohon vikaan kertsiin, että siihen tulee niitä huilumaisia korkeita ääniä. Vähän semmoista, mä en osaa huilumaisia, semmoista vähän niinku vinkuvaa äänimaisemaa sinne taustalle, mikä niin kuin taas tekee sitä, että sitten kun se kappale on loppu, niin sitten se pitää kuunnella uudestaan, että tämähän olikin niin kuin ärsyttävä, mutta ihan hirveän tarttuva. Ja musta tuntuu, että siis parhaat pop-biisit on just semmoiset, että niissä on jotain, mikä ärsyttää ensin, mutta sitten kun sitä kuuntelee, niin sitten tajuu, että itse asiassa tää on ihan mahtavaa. Ja siis onhan toi kertsilainen nyt aika ikoninen. Artisti Refund Sisters. Kappale Don't Touch Me. Tässäpä on jännä projekti. Siis tämähän tehtiin käsittääkseni yhtä niin kuin televisio-ohjelmaa varten tämä projekti, eli koottiin niin kuin neljä hyvin kuuluisaa eri-ikäistä eri urataustoista tulevaa K-pop-laulajaa tai eteläkorealaista laulajaa tähän tämmöiseksi nelikoksi, eli ei mikään kauhean
kunnianhimoinen projekti välttämättä tai mikään kauhean tavanomainen, siis tarkoitus ei ollutkaan vissiin tällä ryhmällä julkaista kuin tämä 1 kappale. Mutta lopputuloshan on siis aivan fantastinen. Ja siis ei nyt ehkä sillai musiikillisesti mikään kaikkein hienoin biisi, tai niin kuin sanoin, ei mikään super kunnianhimoinen, mutta se toimii, siis just tämmönen asennebiisi. Ja sittenkin erityisesti tykkään tämän niin kuin ryhmän konseptista, mikä on varmasti se niin kuin isoin juttu tässä koko hommassa, että siinä on Jang-hwa, Jessie, Hwasa ja Lee Hyori, jotka on kaikki Koreassa tosi kuuluisia, omalaatuisia, ikonisia naisartisteja, kaikki eri ikäisiä, siis vanhin on, onko hän 50 vai 51-vuotias, sen nuorin on 25. Eli tässä on niin kuin monen sukupolven artistiutta tässä mukana, ja tosi niin kuin, en mä tiedä, tämä vaan toimii. Ja siis ihan sika ilahduttavaa, just kun aiemmin puhuin tästä, että on mukava, että niin kuin, K-pop-naisartistiuden kategoria yritetään saada tai niin kuin, vähän semmoiseksi ei niin tukalaksi ja tiukaksi, että kaikki artistit ei olisi ihan samasta puusta veistettyä, niin tää biisi myöskin kuuluu just siihen, että täältä tullaan ja ollaan aivan omanlaisia. Siinäpä oli kaikki biisit, joista mä halusin teille tällä videolla kertoa. Mä oon siis koostanut soittolistan, jossa on kaikki nämä edellä mainitut kappaleet sekä myös muita kuuntelemisen tai katsomisen arvoisia kappaleita ja videoita. Ja linkki siihen löytyy tuolta alhaalta videon kuvauksesta ja se on myöskin mun YouTube-kanavalla ihan julkisena, joten käykää sieltä viihdyttämässä itseänne erinomaisilla K-pop-kappaleilla tähän vuoden loppuun. Tosiaankin, jos tässä vuoden lopussa vielä ilmestyy joitakin sellaisia biisejä, joista mä olisin halunnut teille tässä kertoa ja jakaa tätä ilosanomaa, niin kerrottakaa niistä sitten siellä Twitterin puolella. Tosiaan voitte seurata mua Twitterissä, voitte nykyään seurata mua myös Instagramissa, koska heilun sielläkin. Tää oli vähän erilainen video kuin mitä mä oon normaalisti kuvannut mun kanavalle, joten kertokaa ihmeessä, että mitä tykkäsitte. Asteikolla 1–10, kuinka paljon ärsytti, että en puhunut Blackpinkistä mitään. Oletteko samaa mieltä näistä biiseistä mun kanssa? Mitkä oli teidän suosikkibiisejä tältä vuodelta? Kertokaa tuolla kommenteissa. Me nähdään seuraavan kerran vuoden 2021 puolella, toivottavasti jälleen 2 viikon kuluttua. Tässä vaiheessa myöskin suuret kiitokset kaikille teille, jotka olette katsoneet mun videoita ja tilanneet mun kanavan tänä vuonna. Ensi kertaan! Kaapo pyörii tässä mun seurana videolla. Hänkin haluaa osallistua. Toivottavasti hän on kanssani samaa mieltä tai voi olla tulee kynnestä.